Huomenta. Lauantai-aamu ja auto käy jo tuolla pihalla vähän lämmittää ja ihan just lähdetään ajamaan kohti Vesivehmaan lentokenttää. Yöllähän tuli aika voimakkaasti vettä tossa johonkin aikaan ja mestat on aika märkänä vielä. Harmittavasti nyt varmaan vähän paskaantuu vähän konehuone ja auto muutenkin, niin. Mutta ainakaan ei ole luvattu vettä, että toivottavasti saadaan hyvät kisat aikaiseksi ja onnistuneita vetoja ennen kaikkea. Mä sitten jatkan kentältä sitten seuraavan pätkän parissa. No niin. Joo, JP tässä toi tän No Preppi kyltin tähän vähän lähemmäksi, niin tähän pitäisi tulla vielä Kobran Jani ja Hannulan Timo tähän Audin viereen johonkin. Et katsotaan miten tässä mestat täyttyy. Mut tosiaan autohan on valmiina. On meinaan riisuttu apparin penkki ja kaikkea. Nyt toivottavasti tää vähän auttaa hommissa, mutta katsotaan milloin tästä päästään ajamaan. Että varmaan joskus 10 jälkeen. Onneksi ei sada. Se on sillä hyvä asia. Mut joo, jatketaan. No niin, eka veto takana. Kokeeksi käytiin tommonen neppaisee tohon, niin 11.89 ja 181 loppuja, mutta mulla ei mennyt vitonen tupa. Kokeilin vaihteeksi, että jos olisi vitosella vetänyt loppuun. Mut kokeillaan ensi kerralla 4 loppuun. Ja 60 jalkaa huono, 1.86. Vähän jäi sutimaan siihen alkuun, mutta tää ehkä toivottavasti vähän lämpeä tää rata, niin mä jätän sen siihen. Ja 8/8 765 ja 154 loppuja, että se oli aika hyvä ennätys siihen itse asiassa. Mut joo, kokeillaan ensi kierroksella, jos pystytään menemään vaikka vielä kovempaa sitten, niin se on sitten jossain vaiheessa. No niin. Välillä. Niin kuin nytkin se vaan jäi siihen. Tarvis. Tolta se pitää kuulostaa. Sit se on hyvä. No niin, nythän meillä on tässä vähän ajettu 2 vetoa ja toinen meni vähän pieleen, kun kävi semmonen juttu, että livuin punavalolle ja se kello ei lähtenyt käyntiin, niin, mutta ei voi mitään, se oli Dragyn mukaankin huonompi aika. Niin. Ja äsken kävin vetää 3. ajan, niin se oli itse asiassa vielä huonompi.
Mutta oli sentään 11 puolella, että se oli 11.99, et yhden kymmenyksen huonompi kuin eka veto, mutta se on tällaista tänään. Pito vaikeuksia on tuossa viivalla, että mä en tiedä oikein, että taidaan kokeilla nyt lähteä tuosta kumin päältä, ottaa pikku purniksen, jos saan edes semmoisen tehtyä, niin. Katsotaan, jatketaan. No niin, nyt on päivä ajettu ja nyt on päivän vedot vedetty täällä Vesivehmaalla ja aika lähtee himaan päin. Niin eipä tässä nyt paljon kerrottava jäänyt, että vähän samoja ongelmia kuin viime vuonna. Lähinnä lähtöjen kanssa nyt on liukasta ja ei oikein saanut vaihtoja silleen. No toisaalta ei ole lähtöjä allakaan juurikaan, että se vähän vaatii opettelua vielä, löytää oikeat vaihtokohdat joka vaihteelle. Mutta joo, mä tein tallilta vielä jonkun koosteen kun lähden viemään autoa, et nyt mä lähden tästä ajelemaan tonne tallille päin ja kuvan sieltä varmaan sitten jonkunnäköisen outron ja käyn jotain aikalappuja läpi vielä. No niin, heippa kentällä. No niin, nythän me ollaan tallilla takaisin ja auto on nosturilla, siis ei oo mitään havaittavaa vikaa tai mitään semmoista. Tossa pari ihmistä tuli sanomaan tossa, että etupyörä vähän heiluu tossa vedossa, mutta siinähän nyt on varmaan kyllä näyttäisi, että toi alatukivarren pusla on pikkasen löysällä, tai ei löysällä, mutta kumi pehmennys sille, että se antaa periksi vaan lähdössä. Eli siinähän meillä on seuraava kohde, mikä uusitaan. Et se on nyt muutenkin. Takanahan nyt on jo vaihdettu strong flexit, että laitetaan eteenkin sitten sellaiset, niin ei ainakaan siitä sitten jää kiinni. Mikäs meillä oli päivän paras veto? Päivän parashan oli 11.82 ja no 199,71 kilometriä tunnissa. Jos se näkyy. No joo. Itse asiassa varmaan paras veto olisi ollut ensimmäinen veto, minkä mä kävin vetämässä. Siinä vaan kävi vaihemissi. Se oli parempi 60-jalkainen, siellä oli parempi 800 maili. Ei merkittävästi, mutta 4 yksikköä. Se oli 765, tässä on 769. Ja oliko siinä taisi olla, jos mä nyt katsotaan, löydänkö mä sen lapun. Joo, tässähän tää on 11.45 ajettu, niin siinä on paras nopeuskin 800 maililla, 154 kilsaa tunnissa.
Tässä oli toiseksi paras, niin 153,02 periaatteessa. Et aika hyvä. Niin ja sitten tässä 11.82, niin siinä on loppunopeus 199,71, niin mä en ehkä ihan ite lähtis tohon hommaan, että tossa varmaan käynyt joku kennojuttu. Nopeuskenno ehkä vähän jotenkin huti tai joku tällainen, koska logissa näkyy 196 kilsaa jotain hiluja päällä. Ja muistaakseni olisiko Dragyssäkin ollut 193 tai joku tämmönen. Et yleensä se on niinku muutaman kilometrin parin sisällä, mutta joku tommonen 6 kilometriä, 7 kilometriä, en usko siihen, mutta se on paperilla. Mitäs muuta? Päivällä vedettiin 8 vetoa. Pari vetoa mä sössin niinku ihan täysin. Yhden livun kennon läpi, mutta kuitenkin ajattelin kokeilla. Piti vähän reeniä saada. Siitä tuli nollat, mutta kello ei lähtenyt käyntiin siis. Sitten mikäs meillä oli seuraava? Oliks meillä nyt tässä päivän aikana mitäs mä nyt valehtelisin tässä? 11.92, 11.89, 11.95, 11.89, ja niin ja yksi oli 12.08, mutta siinä mä innostuin. Mitähän mun siinä kävi? Mun kävi joku juttu siinä. Joo, siinä kävi joku juttu. Mikä? Mut joo, ei tää oli ihan soiva, et periaatteessa 3, 11.8 ja 3, 11.9 ja 1.12 ei yhdesti tullut aikaan, mut se oli kans Dragin mukaan 11.95 tai joku tällainen, niin ei siinä niinku. Et sanotaan liikuttiin tänään melkein koko päivä siinä 20 sisällä. Et no onko se nyt hyvä vai huono asia, että auto on tasaisen hidas, mutta ainakin auto toimi. Kuski alkoi ehkä jossain vaiheessa vähän tuntui, että löytyi vähän touchia vaihteen vaihtamiseenkin. Erittäin hyvä. Päivähän oli muuten ihan siis yllätyin kuinka vähän autoja oli osallistumassa ajoihin. Epäilikö ihmiset, että tulee sadetta, kun oli vähän semmonen epävarma ennuste, mutta ihmiset ei ole oppinut tunnustamaan asioita, että nuo pilvet eivät sada. Olihan se kyllä kieltämättä aamupäivästä semmonen märkä. Oli aika ärsyttävä ajatu märässä, kun oli taas konehuone täynnä soraa ja kuraa tossa. Vaikka koitti vältellä kaikkia isompia märkiä kohtia tiessä ja lätäköitä. Sitä se. Ihan hyvä päivä. Sivuttiin viime vuoden ennätystä, mikä oli 11.81. No loppunopeus. No joo, periaatteessa varmaan loppunopeusennätys, kun ajettiin 194 tosta yhdestä lapusta toiselta radalta, että se on todellinen varmaan se nopeus, että mä en tohon 199, mutta sovitaan, että on. Ja 800 maili, joo, siihenkin nopeusennätys 154 ja 765. Et siitä vielä pystyisi hyvin saa lähdön kohille. Jotenkin se on hämmästyttävä. Tuossa päivällä aikaisemmin viikolla kävin testailemaan tuossa, viime viikonloppunakin itse asiassa tuossa kadulla ja sieltä oli ihan melkein yrittämättä joku tämmönen 1.760 jalkainen.
Ja muutenkin kaikki oli lähestulkoon parempia, vaikka oli matali 80 niin kuin tuossa vesivehmaalla. Noi pyörät ei vaan pidä kumin päällä. Se on jotenkin niin saatanan liukasta, ja kun mä en pysty tekemään niin isoa purnista, että ne renkaat sais oikeesti niinku tuleen ja todella lämpöiseksi, että ne sais pitoa siihen. Mutta löysin sieltä semmosen viimeisellä vedolla touchin. Alkoi olla vissiin jo puoli tuntia, kun se tapahtuma loppuu. Ja siitä löytyy ihan hyvä lähtö. Niin auto ehjä. Ehkä käyn vielä hillalla vähän höntsäämässä. Kattoo vähän tähtiä ja vähän härnää tätä. Niin oli tosi kiva, ihmiset tuli käymään juttelemaan, kyselemässä kaikkea, niin tuli varmaan uusia tilaajia taas kanavalle. Kiitokset siitä. Joo. Mähän unohdin myös laittaa sisäkameraa päälle kuvaamaan lähtöä sisältä. Ja tietenkin nämä parhaat verot, ne jäi kuvaamatta. Ja sitten toisesta kamerasta loppui akkukin. Mutta ei se nyt mitään, tää nyt ei ole ehkä ihan niin ammattimaista YouTubea, niin ei tästä kannata stressata. Saa jotain in-car-footakea ja ehkä ulkopuolelta joku video kans, niin mä lisään ne tohon videoon loppuun vaikka. Mutta hei, ei mitään. Kiitokset taas kun jaksoit katsoa videota jopa näinkin pitkälle. Ei tullut juuri ennätyksiä, mutta suunta on hyvä. Odotin vähän enemmän tästä, kun auto on nyt kevennetty sen verran ja kuskikin on vähän keventynyt. Mutta hei, kiitoksia tästä. Seuraavaa kertaa. Moikka moi! Ja loppuaika 11.89. Itse asiassa tossa ei kyllä tullut loppuaikaa.